Se ei niinku mitään, mua itse. No niin, elikkä minä istuin Perttu Perälän omistamassa autossa suurin piirtein tuossa kohtaa kuin yhtäkkiä tuohon konepellille hyppäsi poika. joka sen jälkeen hyppäsi tasajalkaa tuulilasin päälle ja se on nyt vituilla. Miksi? Alkoholihan tänne tultiin Miksi? Grillaamaan tänne nyt vaan vastaa tätä miksi. Perttu ajoi Karinan hiekkakasaan. Luuli neliveloksi. Saanko Kusta auton päällä? Saat. Et. Minä sitten vahvana poikana salilla käyn ajattelin, että minä vedän sen tasajalkapotkulla tosta voimalla, kun Patanan Valtteri kaasuttaa, niin irti. Mutta tulos ei ollut no ei se, ollut. mitä Joo, ei se nyt tuulilasista meni läpi. Joo. Tuulilasi on säpäleinä siinä. Tässä velat taisi tasoittua. Hetkinen. Täällä Kustaan bensa. Tämä auto meni nyt paskaksi, eli se on hylätty täysin. Hetkinen, Jarkko Heikkilä. Onko hyvä mieli? Kysymys, että no velattaan tässä tasoittu, että mitäs kuuluu se rallikuski Heikki Nyystylä sanoo tilanteessa? Sano, että ilta on ollut melkoinen ilon vilkautus. Entäs mitä mieltä saat tästä hajonasta tuulilasista? No se on semmonen, että kun veti ulkokurvista ja kääntyi liikaa oikealle, tapahtui pieni ohjausvirhe, kivi lensi tosta rallikumin renkaasta tohon lähimpään puuhun. Puusta kimpasi kivi tuulilasiin. Niko on täysin syytön. Siis Niko Eskola syntynyt marraskuussa ja silloin tällä. Hei, mennään uimaan Laihjajokeen, pojat. Laitetaan vene vesille. Tämä oli erittäin hyvä idea. Me menemme uimaan. Armaanit. Näin sinä kävi.